Mitä? Mikäli muistivat, ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmakumparista. Mutta Emuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Erityisesti voisi mainita sen kolme emästomalla, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Emuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Löysinpä minä. Ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Emuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Erityisesti voisi mainita sen kolme emästä, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Emuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Löysinpä minä. Erityisesti voisin mainita sen 13 hetkellä kolme emästä, jonka löysin veneen läheltä. Kuitenkin paljon uusia. Mainita sen 13 hetkellä kolme emästä, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Emuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Erityisesti voisin mainita sen 13 hetkellä kolme emästä, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Kuitenkin paljon uusia harvinaisia. Erityisesti voisin mainita sen 13 hetkellä kolme emästä, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Emuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Erityisesti voisin mainita sen 14 hetkellä kolme emästä, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Emuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? Erityisesti voisin mainita sen 13 hetkellä kolme emästä, jonka löysin veneen läheltä. Pidän tästä ilmapuntarista. Erityisesti voisin mainita sen 13 hetkellä kolme emästä, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut liikkeelle pikkupotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Emuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja.
Eikö se ole tarpeen? No löysillä minä muuta. Erityisesti voisin mainita sen 13 eteisen. Kolme ensin, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Käskit minua ilkeelle pikkuotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Ottaa hemmetin Kolmesta eteisen. Kolme ensin, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistivat ei petä minua. Käskit minut ilkeelle pikkuotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Hemuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarkoitus? Erityisesti voisin mainita sen 13 eteisen. Kolme ensin, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Käskit minut ilkeelle pikkuotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Hemuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Kuitenkin paljon uusia. Erityisesti voisin mainita oikein. Sitä paitsi pidän tästä 13 Mitä? Mikäli muistivat ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut ilkeelle pikkuotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Hemuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarkoitus? Erityisesti voisin mainita sen 13 kolme ensin, jonka löysin veneen läheltä. Mitä? Mikäli muistivalkani ei tällä kertaa petä minua. Käskit minut ilkeelle pikkuotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Hemuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeen? Ole tarpeen. Mitä? Käskit minut ilkeelle pikkuotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Ensin, jonka löysin veneelle oikein. Sitä paitsi pidän Käskit minut ilkeelle tästä ilmapuntarista. Mutta Hemuli hyvä. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeen? Erityisesti voisin mainita sen 13